Ah, päivää. No niin, ja tervetuloa kuulkaas taas tänne AP Grilli-sessioon turneille. Tällä kertaa tosiaan, niin jos ei tullut vielä selväksi, niin on tuo grilli tuossa testauksessa. Eli Jaskan grilli. Tää legendaarinen helsinkiläinen töölöläinen Jaskan grilli. Ei mitään, lähdetään katsoa mitä sieltä löytyy. Siellä on eduskuntatalo, eli ollaan tässä päätöspaikalla. Jaha, päivää. Mitä laitetaan? No mitä laitetaan, kuule. Mä ajattelin, että mua kiinnostaa kovasti se Ilkka Vainio syödä. Joo, siellä on Ilkan erikoinen. Ilkan erikoinen, no niin. Laitetaan semmonen kuule tulemaan. Mihin aikaan teillä käy vuorokaudesta eniten porukkaa? Ennen kymmentä, joo. No niin. No niin, viikonloppuisin käy vielä enemmän sit, joo, kyllä. Niin, nythän on keskiviikko, että normaali päivä. Joo, tää on legendaarinen nakkikioski. Nakkikioski, ja mulla on kyllä todella paljon ihmiset tullut sanomaan, että täällä pitää tulla käymään. Ja niin kauas kuule Lapista on lähtenyt ihan tätä varta vasten käymään täällä. Täältähän löytyy monenlaista nimettyä. Joo, laitetaan kaikki mausteet sinne ja sit voisi ottaa kuule sen maidon vielä siihen matkaan, niin kuin aina grillillä kuuluu ottaa. Katselee sitä puoli litraa. Juu, laita puoli litraa ilman muuta. Onks tämä se edelleen se yksi menekki annos? Suosikki, juu, kyllä. Aivan mahtava. Onko sulla tässä paikkaa missä syödä vai kyykky asennossa. Oi semmonen. No niin. Nyt on se isompi maito, niin kuin jotkut sanoo, että miksi se sitä pieniä aina ottaa. Siitä. Siinä on kassi koko liha pihiviä. Kassi kananmunaa. Kassi cheddaria. Oho, siinä on aika reilu annos. 8 maustetta. Oi. No niin, ei muuta kuin Ape ottaa kuule tuosta, niin ihan. Oi, että kiitos. Kerrassaan mainion näköinen. Mutta no niin, ei mitään, minähän testaan tämän ja... Kiitos. Eiköhän tällä nälkä siirry vähän aikaa. Jes, kiitos. Täällähän on hyvä paikka. Niin, sitten se kuuluu se ensi purasu. Ai että. On aika miehekäs. Oi. No, tää on kyllä. Tältä maistuu Ilkka Vainio oikein hyvälle. Mä miehekäs, mukava jälkimaku, ei tule kuitenkaan semmoista niinku mahdotonta potkua sieltä, että Ilkka on hyvin tämmönen perussuomalainen ja niin on tämäkin. Oi, valkosipulia. Tämähän on kuuluisa siitä, että täällä on valkosipulit näissä annoksissa ja niin on tässäkin. Toimii. Kyllä tässä porukkaa käy. Mennään vähän tuohon vähän matkan päähän, niin voidaan rauhassa syödä lisää. Täällähän tosiaan niin ei ole siis mitään grillin omia istumapaikkoja, mutta täältä löytyy näitä Helsingin tyypillisiä vihreitä puisia tuolta, niin penkkejä, niin täällähän voi tämmösen grilliannoksen syödä oikeinkin mainiosti. Mikäpäs siinä, kun lumetkin sulaa pikkuhiljaa. Jaskan grilli.
Joo. Sitä on hampurilainen, jonka voi syödä käsillä. Eli silloinhan hampurilainen on just niin kuin sen pitää olla. Sitä ei syödä missään nimessä haarukalla eikä veitsellä. Nyt on kello 19.32 ja minä olin ensimmäinen asiakas tuossa. Tää tosiaan tämä grilli aukeaa 19.20, eikö 19.30, anteeksi. Sanoinko väärin. Mutta ensimmäinen asiakas joka tapauksessa ja on auki sitten tuonne neljään auki. Eli tämä on oikea tämmönen yögrilli. Perinteinen helsinkiläinen kuuluisa yögrilli täällä Töölössä. Valitettavasti tämä alkuperäinen omistaja tietenkin, joka tässä Alisa, joka on todella kuuluisa grillinainen, on jäänyt nyt eläkkeelle tuossa pari vuotta sitten ja uudet pitäjät vaalivat. Nyt onneksi kuitenkin sama menu on ja näytti olevan tuossa, puhuin paikallisten kanssa, niin myös paikalliset ovat ottaneet edelleen tämän, että kyllähän hän osaa, joka tuolla näitä vääntää, niin on koulut käynyt. Jaha, häntähän tuli paikallisia. Täällä on tää muna välissä, niin tää on itseasiassa kaksi munaa. Kaksi pihviä, niin aata sä syötävän. Ja valkosipulia on siihen tahtiin, että jos et on menossa, jos oot menossa jonnekin, niin mieti kahdesti, mutta hyvä tämä. Tää ottaa ensi kerralla Tarja Halonen, sekin voi syödä tässä. Täällä muuten saa olla varovainen näiden paikallisten kanssa. Nää siivekkäät kaksi paikalliset on aika hanakoita näitä kohtaan. Ei mitään, kiitoksia. Se oli kuule maineensa arvoinen. Kiitos. Nyt tuli maha täyteen ja niin kerta kaikkiaan täytyy tulla ottaa seuraavakin sitten. Kiitos. Jos voit vielä sen verran sanoa, että mikä on semmoinen toinen klassikko ateria, joka tässä kannattaisi ottaa? Toi Ilkka Vainio oli tosi hyvä, se on tuhti. Mikä? Teekkarin erikoinen. Mitäs siihen tulee? Okei. Okay. Okei, okay. kunnon tuota katuruokaa. Suomalaista rehtiä. Oliko niin, että tässä on, näissä on kaikissa valkosipulia pääasiassa? Juu. No niin. Ja sitä oli, mä tykkään valkosipulista, niin tää oli tosi hyvä. Kiitoksia kovasti. Tää oli hieno. Ei pettänyt lupauksiaan. Kannatti tulla toiselta puolen Suomea tänne. Ja nyt kaikki, jotka ette ole vielä täällä käyneet, niin tulkaa ehdottomasti käymään Jaskan grillillä. Kiitos. No niin, sinne jäi Jaskan grilli ja näläkä myös. Ei mitään, kiitos, mukava kun olitte taas seurana ja ottakaa kanava haltuun, jos ei se vielä ole. Ei muuta kuin tilaukseen sinne ja laittakaa rohkeasti vaan meikäläisille viestiä ja kommenttia, että jos olette käynyt täällä, niin mikä on teihin uponnut ja jos jollakin on jotain historiapläjäyksiä, niin niitä vielä sinne mukaan. Kiitos siitä, te olette tosi aktiivisesti ollut aina kommentoimassa näitä grillejä ja siitä nöyrät kiitokset ja niiden mukaan nyt täällä sitten kiertelen. Ja tällä kertaa oli tosiaan Helsingin Jaskan grilli testissä, mutta siellä oli tosi paljon hienoja, hyviä siis annoksia, että jos olisi 2-3 mahaa, niin ottaisin heti toisen tuohon, mutta ensi kerralla sitten. Tällä kertaa niin mentiin tällä. Kiitos Ilkalle, kiitos Jaskan grillille, kiitos Helsingille. Helsinki kiittää ja kuittaa ja AP lähtee seuraavaan paikkaan. Se on moro.